Tehdä video. Vaikka sit kun mä menisin vaikka sun kylään. Ei kun mene nyt vaan, koska Helmer kuvaaja. Mä ready. Joo, mä menin. Tee intro. Mä... Editaa se. Anna kun mä teen intro. Video. Mä aion kerjaa tämän ihmisen. Ei kun mä pystyn mutelle. Häh? Mä pystyn mutelle. Mä kerjaan tän ihmisen Unrealiin. Tai ainakin eli. Oliks hullu intro? Kun toi ois kuulunut tuo videolla sing my boy, sing my boy, sing my boy. Eikä äijän daimu. Ei vaan äijä. Millä ränken saat nyt? Unranked. Paits... Ai sä oot unranked. Joo. Elmeri, sopiks että mä skippaan ton kohan, kun me ollaan siellä aloitussaarella? Miksi? Ei jaksa. Joo, vaan tosta pausin napista. Joo, mä ei siellä. Okei. No niin, millainen tätä? Ei Okay. kuule näköjään. Millainen tätä? Lähdä sä minne tahansa sä haluat, mutta älä sit kuole vaan. Mä kuolen. Kokeile. Ei kuolla. Aivan. Se olisi hyvä. Bro, joku on rapannut kruunun tonne. Ai. Ota Mä hää, kuolen, bro. mä kuolen. Bruf. Ai sanoin sulle. No en mä voi olla kuolematta, kun mua pussaa 20 ihmistä. Viime peleissä 8 tyypillä oli asia jahtaa sua, ne ei taitanut keskenään vaan ne jahtas vaan sua. Savuttaa sitten helposti. Tuu tähän, mulla on Juxplosion. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Itinä hui boy, itinä hui boy. Oisin... Häh? Mä vedin sitä mini, vaikka mulla oli ylihela. Haha. Tuli kiittely. Anna kun mä teen näkymättömäksi tällä videolla. Mä en jaksa nyt ottaa pumppua. Roskella olisi miniklitsi. Mä voisin näyttää niille, että mä oikeesti osaan tehdä se invisible. Tää näyttää ihan vammaiset, kun katsoo täältä kamerasta, mutta pakko se on katsoa, ettei se mene ihan hevon helvetin. Trust me bro, mä kuvaan tän hyvin. Joo. I'm going to make the build invisible for the video. Sigma, sigma boy, sigma. Toivottavasti. Invisible bro. Now it's more. Toi voi olla vaikka intro tolle videolle. Sigma. Anteeksi. Ai vitsi. Tosta noin. Ai mitä? Voi tulla copyrighted. Mitä? Bro! Mä sain just tuo. Pitääkö nyt zoomata siihen?
Ai ikinä kun hakea tuota kruunua. Ai. Spreijataan selästä. Christmas, okay, my dear. Mitä? Nyt mun pitää vaan elää, kunnes sä reboottanut. Mulla ei oo shotgun, mä tarvitsen shotgun. Shogun. Hitto, Elmeri on kuukari. No kun sä sait sen lekeskari. Ei se ollut skari, se oli heavy. Niin siis. Mut kuitenkin legeaara ja sit sä menetit sen. Näytti just siltä, että sä olisit aimbotannut. Kuusi minuuttia mennyt. Mitä? Ai! Taloaimot. Toi ei missannut shottiikaan ilmasta. 9 jotakin. Minä teen, tai olen täällä näin. Ai perkele. Okei. Hyvä. Hemmetti, mitä mä en mukaan päässyt pois? Miten häkkäri? Kiitos. I got the nakki in my room. Älä kuole. Ei voi. Mä oon hyvä. Ai helle. Nää häkkää. Okei, saiko sä prosentti? Kerro se. Kyllä mä lopetan nyt vai? Älä vielä. Mä oon näitä prosenttia. Bro. Voit lopettaa.